kateellinen kaveri. Eräänä päivänä Sofia meni hiekkalaatikolle leikkimään. Hilla kysyi. Tuletko leikkimään prinsessia kanssani? Sofia sanoi. Kyllä. He menivät Hillan pihalle. Kva, kva. Kva, kva. Kva, kva, kva. Hilla antaa Sofia leikkiä hänen pallollaan. Kva, kva, kva. He leikkivät ja Hilla kutsutaan syömään. Syömään. Kva. Sofia lainaa palloja ja varastaa sen. Kva, kva. Hän käy viemässä sen pensaaseen piiloon. Kva, kva, kva. Hilla tulee takaisin syömästä ja huomaa, että pallo on kadonnut. Sofia meni jo sisälle. Ja Hillakin kutsutaan sisälle. Seuraavana päivänä hän menee kysymään Sofiaa ja kysyy. Miksi palloni on pihallasi? Lainasin sen anteeksi, Hilla.